Lähetä oma kuvasi meille numeroon 17181 tai tästä linkistä tpsu.hs.fi. Metro lähetä kuva. Malmilla näytti komealta vähän ennen keskiyötä maanantaina. Kuva on lukijan ottama. Kuva Paavo Siukonen Lauttasaaressa pyrytti. Kuva on lukijan ottama. Putsaustyöt odottivat autoilijoita maanantaina. Kuva on lukijan ottama. Esplanadin puisto. Kuva on lukijan ottama. Kuva Lauri Haajanen Pitäjänmäki. Kuva Antti Aimo Koivisto Lehtikuva talvi saapui Alatikkurilaankin. Kuva on lukijan ottama. Kuva Sanna Jantunen Etelähaaga tiistain vastaisena yönä. Kuva on lukijan ottama. Kuva Milja Räisänen maanantai-ilta Marjaniemen rannassa. Kuva on lukijan ottama. Kuva Jussi Vierimaa talvista tunnelmaa Maunulasta tiistain vastaiselta yötä. Kuva on lukijan ottama. Mellunmäki maanantai. Kuva on lukijan ottama. Muumipappa tarkkaili tilannetta Toukolassa tiistai-aamuna. Kuva on lukijan ottama. Kuva Elina Koponen Pasila. Kuva on lukijan ottama. Helsingin Tapulikaupungissa oli kerrostalon pihaan ilmestynyt yöllä viesti. Kuva on lukijan ottama. Kuva Mikko Rantanen Torkkelinmäki maanantai-ilta. Kuva on lukijan ottama. Lumi toi haasteita lapsiperheiden matkantekoon. Kuva on lukijan ottama. Kuva Pasi Paajanen.